Jes, moro moro vaan kaikille. Tosiaan tänään me ollaan taas saavuttu tänne Keran terminaali 360 sisäparkille. Ja tässä videossa tulee olemaan hyvin spesiaali vieras, eli skuuttauksen Suomen mestari Matias Rantakokko. Ja Matias on luvannut yrittää kaikkea tosi sairasta ja kaikkea spesiaalia tähän vlogiin. Ja se venaileekin mua jo tuolla parkilla, niin eiköhän mennä tsiikaa mikä meno. Vissi jää vähän vajaaks. Kyllä se menee. Yes. Oliks toi? Yes. Matiaksen mukaan ei lasketa. Yeah. Äijä! Herätys! Matias kelas, että pitäisikö testaa tosta samasta käbistä back heeliä, niin kaveri ei ole tehnyt sitä vähän aikaa, niin se menee nyt testaamaan vähän vesiin. Katsotaan miten miehen käy. Joo. Niin se vois mennä. Se lennätsi automaattisesti vähän sivulle kyllä. Vois ei. Mennä. Mitä ihmettä se nyt tekee? Hei, come on! Niin Matias mietiskelee, että pitäisikö vaan lähteä koittaa suoraan, niin... Mä meen kuvaa tonne noin ja Matias kuumottelee. Niin Matias ilmeisesti lähtee jo yrittämään, et... Ei hirveen kauan siihen kuumotteluun sit mennyt vissiin. No niin nyt lähtee! Se näytti ihan hyvältä kyllä. No niin nyt lähtee toinen yritys. Joo. Se olisi tullut ihan täydellisesti. No niin nyt mulla on kutina, että se menee. Tää on sit jotain niin sairasta. Tibaltti on vielä nähnyt mitä tää yrittää. No niin. Äijä. Mä yrittänyt pelkästään käydä. Sattis. Tuutsi, peukku nousee. Okei, hyvä. Siis jos Matias ei päästäisi siitä niinku hiilin jälkeen se laudasta irti, niin se todennäköisesti menisi ekal päälle. Ainakin mun mielestä. Näytti tosi hyvältä. Nyt tulee. No niin nyt Matias sanoi, että se laittaa se päälle. Nyt menee. Mitä? Äijä, mitä vittu? Se on se full sendaus. No niin nyt seuraava juttu, mitä Matias lupas yrittää, on niinku wallride tonne ylös, tasaseen seinään. Tässä on siis varmaan joku, tai toi niinku, pitää ainakin joku muutama metri korkeuteen hyppää, että saa vedettyä. Ihan sairaita juttuja taas. Katsotaan, sendaako äijä tonne. Alright. Tonne. Kyllä se on ihan mahdollinen, kyllä se on ihan mahdollinen. Send it lifestyle. No niin, nyt lähtee toka yritys. No niin. Mä en tiedä miksi, mutta toi vaan tuntuu.
Tää on oikeesti niin sairas touhu, et huh, tässä ei enää mitään järkeä. No niin. Mitä? Aijaa, come on. Let's go. Onko nyt Matias sit ihan oikeesti ajaa sitä seinää pitkin, et englanniksi tempun nimi on War Ride. Ja nyt Matias testaa vielä vähän. Joo. Kyllä siinä joku metri ajettiin seinää pitkin ainakin. Eiks kelvannu? Okei. Sä melkein tapoit, mut sä olit jostain 20 sentin pääs musta. Vähän lipsa. Okei, Matias nyt lupas koittaa tallia siinä laidassa tähän aitaan, niin katsotaan mitä tulee. Nice. Helpon näköistä. Halkesko se? Hyvä kuulosti siltä. Mihin kohtaan se meni? Johonkin tähän. En mä tiedä, uskalla me vetää tähän enää. Ei se ainakaan mitään näy, mutta pahalta se kyllä kuulosti. Onko nyt lähtee uusi yritys, pitää toivoa, että toi aita ei mene rikki. Yes. Nice. Joo, Matias ei nyt enää vedä tähän niitä talleen, kun tosiaan sen verran pahasti näytti taipuva äsken tää aita, niin nyt mennään kumottelemaan sitten seuraavaa temppua, eli Matiaksen tarkoituksena on se, että vetää boardi tonne ylös. Saa nähdä. Tsiikataan, miten tässä käy. Okei, Matias lupas koittaa ihan just tätä. Se vissiin vähän vielä kuumottelee, ettei ehkä ihan suoraan lähde sendaa boardi tonne ylös. Ja mä äsken katsoin, että toi on tyyliin joku melkein 3 metriä korkea toi aita tossa noin. Niin. Ihan ymmärrettävä, ettei välttämättä suoraan lähde sendaan. Vai lähteekö, en tiedä. Joo. Äijä, sä saat ton ihan saleen. Noniin, Matias lupas nyt koittaa sitä boardia tonne aitaa. Eikä oo kyllä kauheemmin kaveri ees kuumotellu, et saa nähdä. Vetääkö suoraan nyt tästä? Kyllä se näyttää sille, että se menee. Se näyttää, että jos mä yritän, niin se tulee sieltä. Joo. Brää. Siin ihan vähän jää niinku vajaaks. Tarvii ehkä vähän enemmän vauhtia vielä. Mä en tiedä, mikä on paras vauhti. Noniin. Noniin! Nyt sä pääsit sinne ylös asti. Joo. Paras yritys tähän mennessä. Joo! Mitä? Viljasta on siellä. Mitä? Editti klippejä täällä tänään. Mulle chill. Matias sanoi, että toi äskeinen boardi ei ollut täydellinen, niin se testaa vielä uutta vähän parempaa. Et kuulemma meni vähän silleen wallride-maisesti, ettei ollut ihan kunnollinen boardi, niin nyt lähtee uusi yritys vielä. Se osu. Se oli boardi, mutta se osu takarengas myös, niin se ei oo niin clean. Aijaa, et oo tosissaas. Et oo oikeesti tosissaan. Ei tollasii vaan tehä!
Come on. Oli. Kova. No niin, Matias lupas vielä yhden bängerin ottaa tähän loppuun, kun tää mesta menee ihan just kiinni, niin lähtee kuulemma tupla backeri vielä. Katsotaan miten miehen käy. No niin, kuulemma menee ekalla päälle, niin katsotaan onko statsis. Sattuks? Mä vähän istun jalan. Mä katsoin, että sun jalka meni tossa. Äijä, mä katsoin, että sun jalka tyyli murtu tossa. Siitä huolimatta, että Matiaksen jalka äsken melkein tyyli murtu tossa yrityksessä, se jäi vähän se paino alle, niin se silti lupas yrittää vielä uudestaan, niin katsotaan menisikö nyt päälle. Et pyöri vähän liian nopea tossa äskeisessä yrityksessä. Ihan hyvässä linjassa sä kumiskin olit siin. Yes! Sieltä! Vihdoin! Tää!